Pöytävieraat alkoivat ihmetellä, kuka tuo mies on. Hänhän antaa syntejäkin anteeksi. Mutta Jeesus sanoi naiselle, uskosi on pelastanut sinut, mene rauhassa. Elämässä voi tulla kohtia, kun haluaa vaan aloittaa puhtaalta pöydältä. Esimerkiksi monilla nuorilla murrosiässä saattaa olla joku kriittinen vaihe, jonka jälkeen haluaisikin uuden alun. Tai sitten joku parisuhde, jossa tuntee olonsa väheksytyksi tai jollain muulla tavalla onnettomaksi. Uuden alun voi saavuttaa jotenkin suurien elämänmuutosten kautta, mutta myös pienetkin asiat voi edesauttaa siirtymistä uuteen. Esimerkiksi joku niinkin mitätön ja pinnallinen juttu kuin kampaajalkäynti, niin saattaa tehdä ihan tosi suuren eron. Aina siirtyminen uuteen alkuun ei lähekään omasta itsestä, vaan sun läheiset saattaa nostaa sut jaloilleen. Ja läheisten tuki on aina tosi tärkeää, varsinkin sit niissä suurissa elämänmuutoksissa. Ja lopulta se, että sä saavuttat haluamassa, vaatii kumminkin omaa tahtoa. Aina ne vastoinkäymiset ei vaadi radikaalia elämänmuutosta, kuten sitä uutta alkua. Joskus vaan pitää se pinta, vaikka se tuntuisikin tosi vaikealta. Muille pitää myös antaa mahdollisuus siihen uuteen alkuun. Vaikka olisi tehnyt väärin, se ei tarkoita, että sä ansaitsisi uutta mahdollisuutta. Ja kun mä olin ala-asteella, niin mulla oli tosi hyvä kaveriporukka ja mä olin tosi onnellinen. Ja sit mä siinä aika ala-asteen loppuvaiheessa niin muutettiin pois sieltä meidän kotipaikkakunnalta vähän matkan päähän, niin sitten kanssa yläasteelle mennessä niin koulu vaihtui ja vanhat kaverit jäi sinne vanhalle paikkakunnalle, kotipaikkakunnalle ja mä en tuntenut oikein ketään sieltä uudesta koulusta, uudesta ympäristöstä. Mä niin kuin tunsin oloni ehkä vähän ulkopuoliseksi siellä ja mulla oli jotenkin tosi vaikea sopeutua siihen aluksi silleen, että vaikka onkin sosiaalinen, niin se ei ollut helppo mulla. Ja siinä kesti niinku melkein vuosi tai kaksi ennen kuin niinku olin saanut silleen hyviä kavereita siitä. Ja sitten alkoi asiat sujumaan paremmin. Se on tavallaan mun, että mä sain niinku uuden alun siinä. Nykyään mulla on justiinsa parempia tai jotenkin niinku, mulla on niinku läheisimpiä kavereita kuin mulla on koskaan ollut. Rakas taivaan isä, kiitos, että olet aina läsnä sekä ylä- että alamäissä. Olemme kiitollisia tuestasi, jota olet meille antanut. Kiitos, että suot meille mahdollisuuden aloittaa puhtaalta pöydältä, jos sitä tarvitsemme. Niin kuin annot naiselle lukemassamme Raamatun kohdassa, anna siunausta heille, jotka eivät ole saaneet uusia mahdollisuuksia, vaikka olisivat sitä tarvinneet. Aamen.